Eihän täällä ole sampaita. Millä se muka puree? Ikenillä vai? Sini, älä nyt. Katso sen pikkuista naamaa. Näyttääkö se muka hirviöltä? No niin, lapset, rauhoittukaa. Kai muistatte seremonian. Kohta ette ehdi näkemään pussailua. Äiti. Ei se mitään, Blio. Voimme pussailla täällä. Ikävää, että inhoat lapsia. Ilkeitä pikkuotuksia. Mene etsimään Sini. Hän harjoittelee iskurepliikkejä. Toivottavasti ne tehoavat. Hei, baby, jos tuot mun vaimoks, mä kosin sua. Toi oli hyvä. Joo, tosi hyvä. Tytöt, mä oon Lemmen professori. Ja luento alkoi nyt. Joo, toimii kuin tauti. Toivottavasti se ei tartu. Lemmen lemuri lääkitsee likat. Tulehan puoskari, mennään jo. Muuten menetät Jaarin vuotuiset jorinat. Joo, just. Soidin vinkkejä puolikuolelta vanhukselta. Hei, hei, hei. Se vanhus oli kuulemma aikoinaan oikea hurmuri. Ai Jaar vai? Joo, joo. Se pani sen alun siihen alkueläimeen.